Huomenta! Minä olen menossa kohta kaupungille ja koska minä voin meikata, niin minä nyt valmistaudun vähän muulla tavalla. Mä oon huomannut, että nyt kun minä sille niinku meikkaa, minä olen ruvennut rasvaa mun naamaa vielä niinku paljon aktiivisemmin. Mulla on kuiva iho, että minun pitää muutenkin rasvata mun naamaa 2 kertaa päivässä. Varsinkin tälleen talvella, koska täällä on niin kuiva ilma, niin sit minun ihokin kuivaa tosi paljon. Mut niin kuin nytte, kun minä en käytä meikkiä, minä rasvaan jostain syystä vielä enemmän naamaa, minä en tiedä. Mut sehän on vaan hyvä asia. Tälleen minä niin teen vaan joka aamu, että minä rasvaan mun naaman, minun huulet ja sit mulla on vielä joku huulirasva koko päivän mukana. Siis nyt kun minä voin käyttää huulipunia, niin minä koko ajan käytän sitä huulirasvaa, minä rasvaan niin kuin ihan koko ajan mun huulia. Niin kuin minä sanoin tässä ihan alussa, että minä olen menossa kaupungille, niin minun kaverinkaan. Ja minusta tuntuu, että minua ahistaa ehkä ihan vähän siellä minun ulkonäkö. Mutta toisaalta, jos minä saan laittaa minun hiukset hyvin, minä siis kuivaan nämä kohta, mikä kävin äsken suihkussa. Ja sitten, että jos mulla on tosi hauskaa, niin en minä sitten mieti minun ulkonäköä, mutta saa nähdä. Riippuu vähän siitäkin, että miten paljon ihmisiä tuolla on. Tadaa! Hiukset on valmiit. Minä kuivasin nämä ja sitten minä tein tällaisen oudon lettisysteemin. Nyt ne ei ole tiellä ja ne näyttää silleen semikivalle. Ainakin täältä niinku takaapäin. En sit tästä etuosasta tiiä, mut ihan sama. Mie nyt annan itselle olla, koska mie en enää jaksa purkaa niitä. Kaupunkireissusta selvittiin. Ja selvittiin oikeastaan aika hyvin. Mie en oikeastaan miettinyt missään vaiheessa mun ulkonäköä. Ainoa oli heti silloin alussa, kun mie menin niin kaupungille. Ja mie olin hetken yksin, kun mie ootin mun kaverin bussia. Niin silloin mie hetken mietin silleen, että okei, mitäköhän tästä tulee. Pystyykö mie niinku viettää hauskaa ollenkaan? Vai mietinkö mie koko ajan mun ulkonäköä? Mut sitten kun mie näin mun kaverin ja meillä oli hauskaa, niin sit minä vaan unohdin sen minun ulkonäön, enkä hirveemmin miettinyt sitä. Et se oli oikeasti yllättävän helppoa minulle. Jotenkin tuntuu, että kaikki on niinku tähän mennessä mennyt jotenkin silleen oudon hyvin. Mä olisin voinut olettaa, että minulla olisi ollut jotenkin paljon ahistuneempi olo siellä. Mutta ei ollut. Mulla oli vaan hauskaa. Voi johtua myös siitä, että kaupungilla ei ollut hirveästi ihmisiä. Ja minä en nähnyt hirveästi ketään tuttuja. Sekin voi olla syynä siihen, mutta silti jotenkin tuntui oudolle, koska minä oikeasti luulin, että minä olisin miettinyt minun ulkonäköä enemmän. Minä olen ollut tasan viikon ilman meikkiä. Ja siis minä voin kertoa, että tämä on ollut oikeasti tosi helppoa. En minä sille olettanut, että minulla olisi hirveästi mitään hankaluuksia ensimmäisen viikon suhteen, koska minä olen aiemminkin ollut viikon ilman meikkiä. Mutta tästä viikosta minulla on vain positiivisia kokemuksia. Kun minä meikkaan aamuisin, niin minulla oikeasti säästyy ihan sikana aikaa. Minä voin nukkua paljon pitempään. Minä voin ihan hyvillä mieli olla vaan silleen, että aha, kello on tuon jo tuon verran. Ei minun tarvii herätä vielä tähän aikaan, kun emme oikein tiedä, mitä me tekisin, kun emme meikkaakaan. Ja sit minä voin nukkua tyylin tunnin pitempään. Oikeasti ihanaa. Siis siitä minä olen kyllä tykännyt. Kaikki muutkin aamutoimet tapahtuu paljon nopeammin, koska siinä ei ole sitä meikkaamista mukana. Sitten minun iho on ruvennut voimaan nyt jo paljon paremmin. Minun niin kuin kaikki melkein nämä epäpuhtaudet on lähtenyt. Minulla on tällä hetkellä enemmän vaan niin kuin jotain arpia naamassa. Kaikista vanhoista näppylöistä kuin mitään uusia finnejä tai mustapäitä. Ainut vaan täällä on tämmönen. Mut toikin on nyt oikeastaan vaan arpi. En minä olettanut, että minun iho lähtisi noin nopeasti näin hyvään kuntoon. Että se lähtisi tälleen tavallaan niinku parantumaan. Voi olla, että se taas niinku kuukauden kuluessa lähtee huonompaan suuntaan. Tai se ei, en tiedä. Mutta ihan sika outoa. Siis minä en muista, milloin viimeksi minulla olisi ollut näin vähän epäpuhtauksia mun naamassa. Minä veikkaan, että ne finnit ja mustapäät, mitä minulle tuli, johtui siitä, että kun me on aika epäaktiivinen meikkisiveltymien pesiä, niin kun me pesen niitä meikkisiveltymiä, niin kaikki bakteerit kerääntyy niihin. Ja sitten kun me käytän niitä kaikkia meikkisiveltymiä aina niissä kaikissa meikkipakkauksissa, missä sitä meikkiviltä on, niin ne bakteerit siirtyy siihen meikkituotteeseen. Ja tadaa! Sitten ne kaikki meikit on ihan bakteerisia. Ja sitten mie vaan tungin niitä bakteereja joka päivä mun naamaan. Ei se iho nyt varmaan hirveästi siitä tykkää. Ja sit siihen rupeaa tulee niitä finnejä ja mustapäitä ja muita epäpuhtauksia. Tai sitten ne finnit on johtunut ihan puhtaasti stressistä. En tiedä. Anyway, mä oon nyt hyvin onnellinen, että mun iho on tässä kunnossa. Mulla oli yksi ilta tän viikon aikana sellainen, että mie katsoin mun nenää tälleen tosi tarkkaan, kun mä pesin hampaita. Sitten mä olin vaan silleen, että mulla on oikeesti tosi kiva nenä. Mä en oo ennen kiinnittänyt sille samalla tavalla huomioon mun nenään, mut niinku
mulla on tosi kiva nenä. Mä tykkään siitä tälleen niinku sivusta katsottuna. En ehkä niin paljon tälleen suoraan tästä, koska mulla on tosi iso tää, niinku tää osa. Ja sitten tää nenän varsi on vähän tämmönen lyhyempi. Mut sit tälleen niinku sivusta katsottuna, niin mulla on tosi kiva nenä. Ja muutenkin mä tykkään tosi paljon mun sivuprofiilista. Mä muistan mä pienenä vihasin sitä, koska mä näytin niinku jotenkin vauvalta omasta mielestäni. Mut nykyisin mä oikeesti tykkään mun sivuprofiilista tosi paljon. Ja nenästä. Tää nenäjuttu oli ihan uusi. Se jotenkin, en tiedä. Mielenkiintoista. Tähän mennessä kaikki on mennyt hyvin, eikä mulla oikeastaan se ole ollut ikävä meikkiä. Vaikka mä oon käynyt kaikilla noilla meikkiosastoillakin, niin ei mulla oikeastaan se ole tullut mitään houkutusta niinku kokeilla mitään huulipunia tai ostaa jotain meikkituotteita. Me on ihan hyvin niinku coolisti pystynyt kävellä ne ohi. Mä oon saattanut katsella niitä tuotteita, mutta en mä sille ole niinku edes kokeillut niitä käsiin tai minnekään. Mulla ei ole oikeasti yhtään ollut ikävä meikkiä tai meikkituotteita tai mitään, koska jos mä en ole edes niinku nähnyt mitään kiinnostusta tolleen niinku, jos mä olin jossain meikkiosastolla, niin minun mielestä se on sille aika selvä merkki, että tää tauko on näköjään ollut minulle ihan hyvästä. Mutta tässä voi tulla matkan varrella vielä vaikka mitä kaikkia hankaluuksia, mutta tähän mennessä kaikki on mennyt oikeasti tosi hyvin. Mulla on jotenkin paljon niinku raikkaampi ja semmoinen kevyempi olemme naamassa koko ajan, kun ne meikit on silleen painamassa. Ootan innolla seuraavaa viikkoa. Tuoko se minulle enemmän ongelmia vai onko sekin yhtä helppoa? Tää on jotenkin ollut tosi sellaista rentoa aikaa tää viikko ilman meikkiä. Te voitte seurata tätä mun meikitöntä kuukautta myös minun oman Instagramin puolella. Mie päivittelen sinne silloin tällöin kaikkia mun fiiliksiä, kun minulla nousee pintaan jotain ajatuksia. Samoin Summerin Snapchatissa. Mie höpöttelen teille aina lauantaisin kaikkea tähän meikittömän kuukauteen liittyen. Tietty minun omastakin snapista löytyy aina kaikkea materiaalia. Ja mie varmaan sinnekin sitten kertoilen, jos miulla nousee jotain tunteita pintaan. Nähään ensi videossa. Moikka!